se ei ole sen arvoista. Elämässä on muutakin. Ja sä kerrottaa mulle vasta nyt 10 vuoden jälkeen. Mä oon vaan yrittänyt tiedä, että kauhaa ja kauhaa sitä työmäärää pois. Eikö sitä pohjatu koskaan? Musta tuntuu, että sä välillä aina teet tolleen, ja sit mä oon vaan silleen, että toi on kyllä tossa huomennakin. Ihan ensimmäisessä yrittäjäspessun osassa me käsiteltiin sitä matkaa siitä ajatuksesta, että pitäisikö lähteä yrittäjäksi vai ei, siihen, että se yritys on perustettu. Ja me kerrottiin muun muassa, mihin me oltais toivottu saavamme vastauksia yrittäjyyden alkumetreillä ja mitä virheitä me silloin tehtiin, niin kuin just etenkin siinä yrityksen perustamisen alussa. Te voitte, jos te haluatte kuunnella sen ensimmäisen osan, se on numero 61 jaksoista, mutta tää on kuitenkin siinä mielessä irrallinen, että voi kuunnella myös pelkästään tämän. Kyllä. Ja tässä yrittäjäspessussa me käsitellään yrittäjyyttä, tai silleen, että millaista nyt on oikeasti olla yrittäjä. Niin, yrittäjyys ja nyt. Kyllä, ja vastaan teidän lähettämiin kysymyksiin. Ja niin, voi olla, koska siinä ensimmäisessä osassa me taottiin teihin uskoa sille, että kannattaa ehdottomasti lähteä kokeilemaan omia siipiään yrittäjänä, että se on todella helppoa, se käy nopeasti, se ei maksa melkein mitään, että kannattaa nyt lähteä tähän juttuun mukaan. Mutta voi olla, että tämän jakson jälkeen me ollaan syöty teistä kaikki se motivaatio ja into, mitä me saatiin siinä ekassa osassa teihin taattua. No, se nähdään sitten kohta, mutta otetaan ensimmäinen kysymys, jonka yksi teistä on lähettänyt. Ja se meni niin, että oletteko koskaan miettineet yhteisen Oy:n perustamista? Hyödyt ja haitat. Muistaaksä, Valtteri, joskus vuonna nakkia pottu ja mietittiin, että me perustettaisiin yhteinen blogiportaali, koska me molemmat kirjoitettiin sillä vaan blogia, niin sitten että meidän blogit olisi löytynyt jostain yhteiseltä sivulta. Koska silloin blogiportaalit oli se juttu. Niin oli joskus silloin 2013-ish. Joskus silloin. No silloin se olisi ehkä ihan käynytkin sille järkeen tavallaan, että meidän vaikka molempien postaukset olisi tullut samaan paikkaan. Koska moni luki niin kuin meidän molempien blogeja. Niin. Että tavallaan ehkä se olisi ollut fiksua, mutta nykyään ei. Joo. Mä en kirjoittanut sen vuosiin. Se olisi sulle vaan isompi taakka, mä olisin tullut pilaa sun jutun. Älä. Siis mä muistan, että meillä oli joskus sille, että me laitettiin meidän molempien blogien sinne yläreunaan linkki silleen, että Valtterin blogi ja sit sun blogi laitettiin silleen, että Jannen blogi. Se, että ihmiset voi helposti sitä kautta klikata niin kuin meidän blogien välillä. Sitten mä muistan, kun mä olin silleen, Valtteri, ajatko sä joskus päivittää se blogia vai pitäisikö mun poistaa tää linkki tuolta mun blogin ylhäältä, että voiko mä poistaa tämän, koska silleen siellä oli linkki sun blogiin, jota sä et ollut päivittänyt vuoteen. Siis bloggaaminen on mun mielestä ihan superkivaa ja mä tykkään tosi paljon kirjoittaa, mutta en mä tiedä, koska olen tehnyt sitä niin pitkään aikaan, niin se ei tietenkään tunnu itselle enää silleen relevantilta. Niin, ja sitten, en mä tiedä, ehkä se voisi olla välillä kivaa silleen, että jos on oikeasti silleen aikaa, niin kirjoittaa ilokseen vaikka joku yksi postaus, ilman että sitä olisi silleen, okei, nyt mä alan postaamaan joka viikko. Takaisin sorvin ääreen. Joo, mä muistan sun blogipostaukset. Valtterilla on 50 postausta sen blogista. Takaisin sorvin ääreen, osa 57, kun mä olin aina kyllä silleen, nyt mä rupean blokkaa kunnolla, no enpä ruvennut. Joo, mutta silloin me ei tosiaan mietitty, kun me mietittiin sitä yhteistä portaalia, niin mietitty niin pitkälle, että oltaisiko me perustettu sitten osakeyhtiö yhdessä. Mutta jos nyt mietitään niin kuin tänä päivänä, niin meidän ei olisi mitään järkeä perustaa yhteistä osakeyhtiötä liittyen meidän omiin kanaviin, koska vaikka me tehdäänkin töitä yhdessä sun kanssa, niin silti me tehdään meidän omia töitä. Ja meillä on omat kanavat niin, ja niin kuin omat työprojektit. Totta kai meillä on yhteisiäkin, esimerkiksi vaikka tässä podcastissa, mutta nekin me laskutetaan ihan erikseen, koska ne summatkin saattaa vaihdella. Niin, koska silleen, että jos siihen vaikka kuuluu podcast-jakson lisäksi siihen yhteistyö IG-kuvat, niin sitten meillä on eri määrä seuraajia Valtterin kanssa, niin ne IG-kuvat maksaa eri verran kyllä meidän tileillä. Mutta jos me perustettaisiin joku yhteinen erillinen business, liittyy sitten sosiaalisen median tai johonkin muuhun, niin sitten totta kai se olisi fiksua niin kuin pitää sekin sitten erillään. Mutta just, mä olisin halunnut omistaa sen sitten yksin. Mä tiedän sen. Sä haluaisit jonkun 51% siitä. Sitten mutta mä voisin tehdä kaikki päätökset. Tällä hetkellä ei. Yrittäjien tukiin liittyen tuli aika paljon kysymyksiä ja kysyttiinkin, että saako yrittäjä tukia. Ja me vastataan nyt siihen, miten se tilanne on tällä hetkellä. Ja tää tieto on kerätty Kelan, Yrittäjäliiton ja Verohallinnon sivuilta.
mutta me selitetään tämä tosi nopeasti, että kannattaa, jos sä oot kiinnostunut tai oot perustamassa yritystä tai sä oot yrittäjä, niin mennä esimerkiksi niille sivuille ja lukee sitten kattavammin. Ja luotettavimmin. Joo, ja luotettavimmin. Mä uskon, että tämä koronapandemia on vaikuttanut näihin tukiin mun mielestä. Mm. Normaalisti näitä kaikkia ei ole välttämättä saanut, tai se on edellyttänyt jotain asioita, esimerkiksi yritystoiminnan lopettamista, etenkin toiminimiyrittäjillä, tai jotain tällaista. Mutta me keskitytään nyt siihen, miten ne on tällä hetkellä. 3 vuoden päästä, jos tämä kaikki on ohi, ne saattaa olla taas jotenkin muuten. Mutta nyt ne on näin. Niin, nyt yrittäjien tuet ovat vähän, tai yrittäjien tukiasiat ovat vähän paremmin, ja toivotaan, että ne pysyisikin näin. Tai muuttuisivat vielä paremmiksi, tai tasa-arvoisemmiksi palkansaajien kanssa. Se olisi mun mielestä hienoa. Joo. Mutta mun mielestä on myös surullista, että tähän tarvittiin oikeasti niin kuin korona. Joo. Silleen... Mä oon samaa mieltä, että muuten sä oot silleen, että lopeta niin kuin sun koko yritystoiminnan tai sä et saa jotain tukia. Jep. Mutta yksi tällainen tuki, mikä on esimerkiksi muuttunut, on työmarkkinatuki, koska aiemmin tätä tukea voin hakea vain, jos on lopettanut yritystoiminnan tai jos yrittäjyys on ollut sivutoimista. Mutta tänä vuonna sitä on voinut hakea poikkeuksellisesti ilman ilmoitusta yritystoiminnan lopettamisesta. Kuitenkin, että sä saat työmarkkinatuen, niin se edellyttää, että joko yritystoiminta on poikkeustilanteessa loppunut, tai sitten tulot on ollut vähemmän kuin 1089,67 euroa. Siinä oli tarkka summa. Kyllä. Yrittäjä voi myös saada asumistukea, ja se asumistuen määrä lasketaan YEL-työtulon perusteella. YEL on siis tämä yrittäjän eläkemaksu. Ja yrittäjä maksaa itselleen eläkettä toisin kuin, niin kuin työntekijä, joka on esimerkiksi töissä jossain yrityksessä, jonka palkasta pidetään verojen lisäksi myös se eläkemaksu. Ja se YELin kuukausittainen summa määräytyy sillä perusteella, millaiseksi yrittäjä on oman työtulonsa arvioi. Ja se summa ilmoitetaan Kelalle, kun asumistukea haetaan. Eli tavallaan yrittäjä voi itse päättää, että kuinka paljon maksaa itselleen eläkettä. Kyllä, että siinä on se minimisumma, minkä mukaan sitä täytyy maksaa, mutta siihen voi itse vaikuttaa. Ja silloin, jos sä maksat sitä minimiä, niin eläkettähän ei kerry tyyliin yhtään. Ei niin, mutta silloin katsotaan, että sä olet oikeutettu asumistukeen. Mm. Kuten tämä asumistuki, niin myös yrittäjän sairauspäiväraha määräytyy ton YEL-työtulon perusteella. Eli sit jos sä kikkailet vaikka silleen, että sä maksat sitä minimi-YELiä sen takia, että ylipäätänsä sä et halua maksaa, vaikka sä et usko eläkejärjestelmään, sä et halua maksaa niin kun YELiä hirveästi, niin sitten saat myös sen asumistuen, mikä on living, mutta sitten sairauspäivärahan kanssa käykin sillä tavalla, että sä saat aivan minimisairauspäivärahaa, koska sä maksat YELiä niin vähän, koska sit sairauspäiväraha arvioidaan sen YELin mukaan kanssa. Kyllä. Ja sitten on myös toimeentulotuki. Ja se on samanlainen kuin palkansaajilla, eli viimeinen tukivaihtoehto. Ja ennen toimeentulotuen myöntämistä täytyy käyttää kaikki nämä muut vaihtoehdot, eli esimerkiksi tuo työmarkkinatuki. Ja nyt koronan aikana yksin yrittäjille on ollut 2000 euron koronatuki, jota on voinut hakea siltä kaupungilta, mihin sun yritys on kirjattu. Mm. Ja ne on sitten itse tehnyt sen päätöksen, nämä kaupungit, että myöntääkö ne sitä vai ei. Mutta se on ollut tämän yritystoiminnan ylläpitämisen apu. Okei, mun kieli meinasi mennä solmuun. Mutta tossa oli tommonen erittäin lyhyt koonti noista. Musta tuntuu, että kenelläkään ei varmaan jäänyt mitään päähän niistä, koska mullakaan ei jäänyt. Siis muutenkin tukiasiat on tehty niin epäselkeiksi. Joo, ja kaikki tommoset hirveät byrokraattiset asiat ja taistelut. Niin kun mulla ei ole niistä hajua. Ei mullakaan. Mä menisin vain tonne Yrittäjäliiton sivuille lukemaan. Ei kannata kysyä meiltä, mutta vastattiin vähän kuitenkin. Janne, MP Suomen korkea verotus yrittäjiä kohtaan. Onko korkea verotus syönyt motivaatiota olla yrittäjänä? Ehdottomasti on, koska se, että kun tienaa enemmän, niin on silleen, että okei, ihanaa, että nyt menee tosi hyvin, mutta sitten tuleekin kirjanpitäjältä viestiä silleen, että hei, että huomasin, että ootkin nyt tienannut vähän enemmän, että sun pitäisi myös maksaa vähän lisää veroja. Ja se on aina niin masentava viesti. Eli tosiaan meillähän on, tai ansiotulovero on progressiivinen, eli se kasvaa sen mukaan, kun tulotkin kasvaa. Ja se on mun mielestä jotenkin, en mä tiedä, tosi masentavaa. Tai tulee heti sellainen olo, kun on vähän ollut se, että jee, niin sitten tulee silleen,
Että ei ollutkaan mun rahoja. Ja siis etenkin niin kuin tänä vuonna toi on ollut mun mielestä tosi hankalaa, koska alkuvuodesta mä esimerkiksi itse maksoin tosi vähän ansiotuloveroa, koska ei ollut tyyli mitään tuloja, tai oli tosi niin kuin minimaaliset tulot verrattuna semmoiseen niin kuin vaikka normaaliin kuukauteen, koska tuli korona ja monet työjutut lähti pois alta, ja sen takia mä maksoin tosi pientä summaa, koska ei mulla välttämättä olisi ollut varaa, tiedätkö, maksaa sellaista, joka olisi jaottunut kunnolla koko vuodelle, niin kuin tämä ansiotulovero. Mutta nyt sitten loppuvuodesta, kun on ollut enemmän työkeikkoja ja muita duunijuttuja, niin nyt sitten on sellainen, että pitää maksaa vaikka niin kuin monia tuhansia euroja yhdelle kuukaudelle sitä. Niin se on jotenkin tuommoinen hankaloittaa ainakin itsellä tosi paljon, tiedätkö, semmoista tulosuunnittelua. Niin hankaloittaa. Ja siis, en tiedä, ehkä mulla on myös siinä jotenkin se, että kun yrittäjänä kuitenkin ei pääse samalla tapaa nautiskelemaan niistä verorahoista, tai silleen, että, no esimerkiksi jos miettii vaikka tukia, en tiedä, niin ehkä jotenkin se silleen, että jos kaikki pääsisi niin kuin tasapuolisesti nautiskelemaan niistä verorahoista, niin ei mua haittaisi silleen maksaa niitä, koska mun mielestä verorahoja käytetään tosi hienoihin asioihin, esimerkiksi se, että kaikki voi Suomessa synnyttää turvallisesti, ja esimerkiksi neuvola, koko systeemi, ne on hienoja asioita, mutta sitten, no en mä tiedä, kerroin mä siinä viime jaksossa, Siinä meidän viime yrittäjyyspessussa mä kerroin sen tarinan siitä, kuinka mä halusin mennä hammaslääkärille, ja sitten mä jouduin perumaan ajan muistaakseni 2 tai 3 kertaa sen takia, koska mulla tuli työkeikka, ja sitten siellä se, mikä sen nimi nyt onkaan, siis onko se vastaanottovirkailija? Vastaanottovirkailija, tai hän, niin hän sitten oli mulle silleen, että no, en mä tiedä, että annaks mä sulle enää uutta aikaa, kun sä oot joutunut perumaan niin monta kertaa nämä ajat. Ja mä olin silleen, no, että mä en yrittäjänä voi vaikuttaa tällaisiin asioihin. Niin tavallaan toikinhan liittyi siis siihen, niin kuin siihen, että mä oon yrittäjä, niin sit silleen, että no, jos et sä voit tulla silloin, kun mä annan sulle ajan, niin sitten tyli mee yksityiselle. Se oli niin kuin tosi vahvasti mulle tohon tyyliin. Tohon sävyyn. Niin sit tuli vähän sellainen, että niin, mutta mä haluan mennä sinne töihin sen takia, että mä saan palkkaa, ja sit mä maksan myös siitäkin palkasta veroja, joilla esimerkiksi pidetään toiminnassa sitä niin kuin kunnallista hampaiden hoitoa, vai mikä sen nimi on. Niin tavallaan, että kun noi asiat silleen kaukaisesti liittyy toisiinsa, niin sit tulee semmonen, että jos sitä alkaa oikein pohtimaan ja miettimään, niin sit tulee sellainen, mun mielestä sellainen, ainakin mulle vähän sellainen harmitus siitä. Mutta mun pointti on se, että silleen, että vaikka maksaa enemmän veroja, niin ei pidä saada nauttia niistä verorahoista enemmän, vaan mun pointti on se, että musta olisi ihanaa, jos meillä olisi sellainen yhteiskunta, että kaikki veronmaksajat pääsi nauttimaan niistä rahoista samassa määrin. Sä katsot mua ilmeellä. No kun mä yritän miettiä, että eikö muka pääse. No ei vittu pääse. Janne, millaisia kannustimia yrittäjyyteen Suomessa on, vai onko niitä edes? No, ei kyllä ole. Piste. No, siis YEL-maksusta aloittava yrittäjä voi saada 4 vuodeksi 22% alennuksen. Jee, siinäpä se. Ja sitten toinen on, että jos yritystoiminta on tosi pientä, niin yrittäjä ei ole arvonlisäverovelvollinen, mutta nääkin kannustimet on enemmän silleen, että just jos sä oot vasta aloittanut tai sun yritystoiminta on pientä, mikä on mun mielestä tosi jotenkin, en mä tiedä, silleen, että no, että jotenkin silleen, no totta kai se menee niin silleen, että jos sun yritystoiminta on pientä, niin ei sua voida mitenkään ihan megaverottaa, mutta silleen heti kun sulla meneekin paremmin, niin verottaja on silleen, tänne saatana kaikki rahat. Jep, ja sittenhän on esimerkiksi starttiraha, siitä me puhutaan siinä ensimmäisessä jaksossa. Tähän aiheeseen liittyen. Se on semmoinen, mikä ennen kuin sä edes perustat sun yritystä, sun pitää hakea. Mutta mun mielestä sen, tai silleen, että ylipäätänsä yrittäjyys Suomessa on tehty tosi helpoksi. Se ei maksa mitenkään hirveästi. Kaikki paperihommat on suhteellisen helppoja, ja sitä on suhteellisen helppo ymmärtää. Mutta sitten se, että kun sä olet oikeasti yrittäjä, sä oot tehnyt yrittäjyyttä pitkään, tai sä menestyt hyvin yrittäjänä, niin sitten valtio vaan, se vaan katoaa, se menee sen kaninkoloon piiloon ja on silleen, että täältä ei heru enää mitään tukea. Okei, mutta nyt kun ollaan päässyt näistä tylsistä kysymyksistä, niin voimme mennä mielenkiintoisempiin kysymyksiin, jotka liittyy esimerkiksi meidän semmoiseen ihan perustyön tekoon ja työpäiviin, vapaa-aikaan ja kaikkeen tällaiseen.
Ja teitä kiinnosti muun muassa, että kuinka paljon meillä menee aikaa töihin päivässä ja kauan me saadaan levätä. Yrittäjä ei ole koskaan lomalla. Mä jotenkin, siis toi on semmoinen lausahdus, mitä mä vihaan, vaikka mä oon itsekin joskus sitä sanonut ja toitottanut. Ja välillä se tuntuu todella todelta, niin kuitenkin se on sellainen asia, mihin voi itse vaikuttaa. Ja mä pyrin siihen, että mä tekisin töitä 8-5, eli semmoiseen aika perustoimistotyöaikaan. Mutta mun täytyy myöntää, että yleensä mä pystyn tähän silleen, että mä saatan joinain viikkona vaikka onnistua joka päivä silleen, että vau. Mutta sit mulla saattaa myös seuraavat 3 viikkoa, että mä teen silleen 8-12 tai 12 asti niitä töitä. Että välillä se vaan menee niin, koska välillä töitäkin on, niin jakaantuu tosi epäsäännöllisesti. Niin sitä on, tai silleen, mä oon nyt tullut siihen tulokseen, koska mä oon ollut silleen, että, että se on mun tavoite, että mä pääsen siihen, niin kun, että mä pystyn aina tekemään 8-5. Mä oon siis tullut siihen tulokseen, että ainakaan tällä meidän alalla se ei vaan ole mahdollista, koska ne työjutut kasaantuu jollekin kausille, ja sitten joinain kausina, esimerkiksi vaikka kesällä, saattaa olla tosi paljon hiljaisempaa. Tai vaikka ihan alkuvuodesta. Niin, mutta esimerkiksi jollain toisilla aloilla se voi olla mahdollista, että sä pystyt yrittäjänä tekemään tosi helpostikin semmoista 8-5 työpäivää. No vaikka esimerkiksi, jos sä oot kampaaja ja sulla riittää asiakkaita tosi hyvin, sulla riittää semmoisia asiakkaita, jotka pystyy tulemaan tollaiseen aikaan sulla, niin. Ja sulla on semmoiset vakkariasiakkaat, niin sit voi olla ihan hyvin sellainen tilanne, että pystyy vaan pistämään ja tavallaan on semmoiset tosi säännölliset työajat vaikka ympäri vuoden. Mm. Mutta joo, se on itselle just hankalaa ja ehkä vielä se, kun se oma työ liittyy niin paljon itseen ja omaan vaikka elämään, niin sekin kun sä vaikka edes olet vapaalla, niin sä mietit sitä ja sä voit vaikka haluta päivittää jotain tai tiedätkö mitä tahansa tällaista. Hmm. Että se ei ole, siitä ei ole niin helppo irtautua, in a way. Mutta joo, mä yritän itse kyllä silleen olla nykyään paljon fiksumpi noissa ja jotenkin mä en jaksa sellaista yrittäjän koko ajan tai tiedätkö aina töissä. Tai mä yritän päästä eroon niin kuin että mä ajattelisin silleen. Hmm. Ja koska musta tuntuu, että sitä myös jollain tasolla romantisoidaan tosi paljon. Niin että... ylipäänsä kaikki ei kiirettä ja sitä, Että se on ura coolia, sitä, ura tätä ja niin kuin... keep going ja keep hustling ja kaikkea tällaista. Joo, silleen, että se on jotenkin hienoa, että sä oot ollut viimeiset 24 tuntia hereillä ja tehnyt töitä. Joo, ja että sä heräät joka aamu 5 ja teet tämmöisen rutiinin ja sit sä teet töitä näin paljon. Silleen, jotenkin ainakin omat prioriteetit on tosi paljon muuttunut. Niin on. Ja ylipäätänsä silleen mä oon huomannut, että tässä iässä mä just viimeksi tänään Valterille sanoin silleen, että olisi ihanaa, kun olisi 20, niin sit voisi tehdä niin kuin... pidempiä työpäiviä, koska nykyään ei enää niin jaksa tehdä. Ei vaan oikeasti tehdä. Jaksa, ei niinku niin. Tunnu itselle silleen fyysisesti mahdolliselta. Koska ennen oli sillä tavalla, että joskus jos oli just tosi paljon kasaantunut työjuttuja, niin kuin jollekin tietylle vaikka viikolle, niin sit pystyy helposti olemaan silleen, että okei, nyt mä vaan niin kuin, mä vaan valvon, mä vaikka valvon koko yön ja menen niin kuin samoilla silmillä sit kouluun. Mm. Että ennen pystyy tekemään tolla tavalla. Mut nykyään ei todellakaan. Et ei vaan eikä siinäkään ole mitään niinku järkeä. Ei niin, eikä siis todellakaan niinku nykyään fyysisesti pysty siihen. Ei ja niin. Silleen, että en mä nyt niinku halua sitä tavoitellakaan, mutta sitten välillä on sellainen tilanne, että niitä työjuttuja on niin paljon. Että haluaisi pystyä et siihen haluaisi silleen vaikka yhden siihen. Kerran. Joo, niin. Mä kyllä ymmärrän ton tosi hyvin. Mm. Mutta mulla on se, että mä haluaisin pitää edes yhden vapaapäivän viikossa. Mm. Ja... mä olen kuullut sitä tosi monelta, että se on niinku sellainen hyvä. Vaikka tietenkin olisi ihanaa sille, että voisin olla lauantain ja sunnuntain lomailemassa vain. Mm. Katsoa Netflixiä sohvalla. Mutta se on harvoin mahdollista, joten mä haluaisin pitää niinku yhdestä päivästä kiinni. Kyllä, se olisi tosi hyvä. Koska mä uskon, että sillä on niinku tosi iso vaikutus. Joo, mä oon samaa mieltä. Nyt kun puhutaan työajoista, Valtteri, niin... onko sulla mahdollista päättää sun työajat? No siis sanoisin, että pääsääntöisesti kyllä. Työaikoihin vaikuttaa totta kai monet asiat, esimerkiksi no, valoisa aika, jos tarvitsee ottaa jotain kuvia luonnonvalossa. Mm-hmm. Se on sama virsi, minkä te olette kuullut varmaan miljoona kertaa kaikilta. Joo, kaikilta. Et nyt kun on marraskuu, niin tämä asukuvien ottaminen on niin hankalaa. Älä. Silleen ensimmäiset ongelmat. Mutta... siis se on oikeasti se on ongelma, etenkin silloin kun mä asuin Oulussa,
Niin mä muistan, kun mä olin silleen, että mun täytyy rynniä silleen suoraan koulusta juossa kotia, koska mä olin laskenut silleen, että mulla on vartti aikaa ottaa valossa aikaan kuvia. Mä muistan joskus uuden vuoden aikaan, kun mä oltiin vuosia sitten Rovaniemellä viettämässä, niin mä katsoin, että se valosaika oli niinku 11:00 niinku 2 tuntia. Jaa. Ja sitten mun piti niinku tavallaan valmistella kaikki ennen sitä, ja sekin oli semmoinen tosi hämärä valossa, tiedätkö? Jaa. Niin, että valmistella kaikista kuvaus, niin joo, et pystyy ottaa. Mutta joo, se vaikuttaa, ja sitten tietysti kaikki tällaiset sovitut palaverit ja aikataulut asiakkaiden kanssa, ja sitten semmoiset aikataulut, mitä on itselle asettanut, jos on vaikka joku, esimerkiksi meillä on tämä podcast-päivä, ja nythän me ollaan vähän niin kuin myöhässä tästä, koska me nauhoitetaan tätä edellisen iltana, kun tämän pitäisi tulla jo seuraavana aamuna, mutta siihen on vaikuttanut se, että meillä on ollut tosi paljon kaikkia muita työjuttuja tällä viikolla. Että toi on vähän niin kuin aina tuollaista niin kuin venkslaamista. Mä viimeksi tänään kuulin siitä, että yrittäjänä sä voit päättää itse sun työajat. Mutta mun mielestä se ei ole ihan täysin 100% totta. Sä voit vaikuttaa niihin enemmän kuin se, että sä olisit jossain palkkatyössä, milloin sulla on määrätty ne työajat. Mm. Että sä voit vaikuttaa enemmän, mutta sä et voi kuitenkaan ihan 100% just itse päättää niitä just liittyen näihin, mitä Valtteri sä aiemmin mainitsitkin tässä. Mutta esimerkkinä siis se, että mulla oli tälle viikolle ajatuksena se, että mä lauantaina mä katson sitä Netflixiä sohvalla. Mulla kävi sellainen tilanne, että yksi mun asiakkaista halusi sisällöt, mitkä mun pitää laittaa niille esikatseltavaksi, niin ne halusikin ne aiemmin. Joten tästä syystä mä olin silleen, että okei, että no lauantai on ainut päivä, milloin mä kerkeisin ne tekemään, vaikka mä oon kyllä ajatellut, että mä en silloin tee töitä, mutta se on niin kuin ainut mahdollinen väli, mihin mä saan sen työjutun hängettyä, joten tästä syystä mä en nyt lauantaina, mä en katsokaan Netflixiä sohvalla, vaan mä teen töitä. Mun on oikein vähän turhauttavia, koska tollaisessakin tilanteessa voisi sanoa ei. Niin koska vois. Kun me keskusteltiin tästä Jannenkaan, niin tehän oltiin sopinut jotain ihan muuta esimerkiksi viikko sitten, ja nyt niin kun he itse halusivat vaihtaa sen. Niin kuin tollaisessakin tilanteessa pitäisi enemmän oppia sanoa ei, että sano vaan, että ei valitettavasti käy, koska nytkin sulla on niin kuin just tosi tosi täys tämä koko arkiviikko ja se lauantai olisi ollut sulla tosi tärkeä niin kuin lepohetki. Niin tavallaan pitäisi enemmän oppia siihen, että ei tarvi silleen mennä yli rajojen, vaan jos te olette sopineet jotain, mutta ne ei itse ole huomioinut kaikkea, niin sitten pitäisi olla vaan silleen, että ei voi mitään. Mutta noikin on tosi hankalia, koska totta kai haluaa olla asiakkaan mieliksi. Niin sitten helpommin on silleen, okei, että mä niinku, tiedätkö, tyhjennän mun suunnitelmat ja hoidan tämän. Koska sä haluat pitää sen asiakkaan tyytyväisenä. Niin se on mun mielestä vähän turhauttavaa, mutta tommosia tilanteita just tulee. Niin tulee, ja silleen, että kyllä mä oon oppinut just tässä, koska etenkin alussa oli silleen, että okei, että jos asiakas halusi, että mun täytyy tehdä keskellä yötä töitä, niin mä olin vaan silleen, että okei, että kyllä se onnistuu. Tyyliin silleen, joo, vaikka 4 iltapäivällä tulee viesti silleen, että hei, mä haluan huomenna tätä ja tätä ja tätä. Niin. Ja sitten oli vaan silleen, että okei, no mulla on tässä nyt sitten iltapäivä ja yö aikaa toteuttaa nämä siihen aamun asti. Niin sitten oli vastaus vaan se, että joo, että tämä sopii. Mutta nykyään on oppinut pitää enemmän omia puolia. Joo, mutta sitten tulee sellaisia tilanteita, että ei vaan ole mahdollista. Niinpä. Niin kun... Mutta on myös ihan super, super ihania asiakkaita. Esimerkiksi mulla on nyt ollut pari työprojektia sellaista, jotka on niinku siirtynyt joko viikolla tai sitten niinku päivillä eteenpäin, koska mulla oli alkukuusta, tai mä niinku epäilin, että onko mulla korona vai ei, mä menin testeihin, ja mä kuvasin silloin yhteistyövlogia, niin totta kai mun pitää silloin niin kuin lopettaa kaikki ja olla vaan himassa. Ja sitten kun tähän siihen ensimmäiseen työttyyn liittyy, että mun piti niin kuin olla eri paikoissa ja näin, niin se ei vaan ollut mahdollista. Et usein kyllä on tosi ymmärtäväisiä ihania asiakkaita, ja asiat on niin kuin järjesteltävissä, jos vaan itse avaa suun. Mutta sitten välillä esimerkiksi silleen, että jos se liittyy johonkin tiettyyn päivään, että on vaikka tulossa joku juhla tai joku tällainen, niin sitten sillä välttämättä asiakas ei pysty myöskään joustamaan. Kyllä. Sitten kysyttiin, että osaatteko pitää vapaata? Kuinka pitkiä lomia otatte kesällä tai joulun aikaan? Ja mun mielestä, Valtteri, sun täytyy vastata tähän kysymykseen ensin, koska mäkin siis tykkään lomailla ja mäkin tarvin lomaa ja mäkin kaipaan välillä tosi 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 paljon lomaa.
mutta Valtteri puhuu tosi paljon lomailusta. Mitä toi nyt tarkoitti? Toi kuulosti nyt siltä, että sä oot vaan silleen, mä en ollut tehdä töitä, mutta siis mä tarkoitin siis sitä, että Valtteri unelmoi enemmän kuin mä lomista. Siis ehkä niin kun pointtina on se, että ihmiset kaipaa eri verran lepoa. Jotkut kaipaa tosi vähän ja jotkut kaipaa tosi paljon. Jotkut esimerkiksi 6 tuntia on ihan hyvä unimäärä niillä, joillakin 8. Jotkut tarvii tyyliin 12 tuntia. Ja sama, jotkut pystyy olla vaikka, että ne saa vaikka viikon loman kerran vuodessa, niin ne on silleen fine. Mutta jotkut tarvitsee esimerkiksi vaikka 4 viikkoa. Mm. Ja viimeksi me ollaan Jannen kanssa oltu niin kuin oikeasti kunnon lomalla, että me ei silloin silleen mitään päivitetty. Oli viime joulun jälkeen ja niin kuin muutama viikko tammikuusta. Mutta silloinkin meille tuli koiranpentu, että mä voin kertoa, että se oli kaukana lomasta eikä hirveästi nukuttu. Ja sen jälkeen me ei ole oikeastaan pidetty mitään semmoista kunnollista lomaa. Et kesälläkin, vaikka ehkä teki vähän vähemmän sisältöä, niin muun muassa tää podcast vie tosi tosi paljon aikaa viikosta, ehkä enemmänkin kuin mitä monet ymmärtää. Ja sekin, että meillä ei ole mitään kausia, me ei pidetä silleen, me ei ole pidetty tästä taukoa. Viime tammikuussa me mun mielestä pidettiin vähän niin kuin pakkosyistä tauko, koska me ei silloin nauhoitettu himasta näitä. Mm. Mutta nyt me nauhoitetaan niitä meidän olohuoneesta ja kauralaate tuoksuu, tabuja rikotaan. Niin esimerkiksi koko kesän läpeensä meidän piti tehdä tätä podcastia. Ja mä en halua pitää taukoja, koska mä en halua, niin kuin tiedättekö, pettää teitä meidän kuulijoita. Ja kesällä se olikin ihan sikan motivoivaa, koska monilta teille tuli viestejä, että ihanaa, että teidän podcast ei ole tauolla. Että on ollut ihanaa, että olette koko kesän ollut mukana ja tälleen. Niin mulla tuli sitten ihan superhyvä fiilis, että mä oon vaan silleen, että mä en halua ikinä pitää mitään taukoja. Mä haluan tehdä tätä joka viikko. Mutta eikö sitten kesälläkin, vaikka me oltiin jossain mökillä, me otettiin nyt meidän näitä studiovälineitä messiin ja nauhoitettiin ympäri Suomea näitä jaksoja, niin totta kai se on välillä silleen niinku stressaavaa, se vie niinku useamman päivän viikosta. Mm. Niin mulla on ainakin itsellä semmoinen olo, että mä kaipaisin semmoisen täysin loman kaikesta, ettei kuvaisi mitään, ettei nauhoittaisi mitään ja yrittäisi myös olla silleen, ettei kuvailisi mitään storeja ja tällaista. Että oikeasti niinku olisi vaikka kokonaan poissa silleen ihan sosiaalisesta mediasta. Mm. Mä uskon, että jokainen tarvitsee semmoisen, oli sun työ mikä tahansa, se, että sä et niin kuin ajattele ja mieti sitä. Et irtautuu siitä täysin. Mutta musta tuntuu, että on ehkä itse, etenkin tässä kuluneen vuoden aikana silleen, parantanut tätä omaa ajattelutapaa vaikka lomista ja vapaapäivien tärkeydestä ja kaikesta tällaisesta, koska mun mielestä ei ole mitään järkeä tehdä koko ajan aina töitä, koska työt ei koskaan lopu. Mitä tahansa työtä sä teet, sä voit tyylin ikuisesti vaan tehdä sitä, jos sä olisit ikiliikkuja, koska aina olisi joku uusi työjuttu, mitä sä voisit tehdä. Niin sen takia se ei ole sen arvoista. Elämässä on muutakin. Ja sä kerrottaa mulle vasta nyt 10 vuoden jälkeen. Mä oon vaan yrittänyt tiedätkö kauhaa ja kauhaa sitä työmäärää pois. Eikö sitä pohjatu koskaan? Musta tuntuu, että sä välillä aina teet tolleen, sit mä oon vaan silleen, että toi on kyllä tossa huomennakin. Se on totta. Musta on ihanaa, että kun toi kuulosti aluksi, että mä sanon kauhean pahalla sen, että Valtterille loma on jotenkin tärkeämpi asia, tai se kuulosti sille, että niin kuin mä sanoisin niin, vaikka mä en tarkoittanut sitä, mä niin kuin koen, että se on meille molemmille yhtä tärkeä asia, mutta mä koen, että Valtteri pitää siitä paremmin kiinni siitä, että ihmisen täytyy olla lomalla, ja mun mielestä se on ihanaa, koska Valtteri myös saa mut pitämään lomaa välillä. Kyllä. No Janne, kuinka paljon hyödykkeitä kautta tuotteita voitte ostaa firman piikkiin? Tämä on hyvin polttava ja kysytty kysymys. No siis meillä on Valtterin kanssa silleen, meillä on yleensä perjantai, meillä on sellainen shoppailupäivä, me otetaan yrityksen kortit, sitten me tilataan taksi, lähdetään Helsingin keskustaan Stokkalle, shoppaillaan ihan sikana, sitten ehkä käydään siinä LV:llä, mennään pitkin Espaa, pyörähdetään varmaan joka toisessa liikkeessä, sitten mennään johonkin ihanaan kahvilaan juomaan jotkut 50€ kauralateet, koska se on meidän lempparikahvi. Ja niin. Kaikki firman piikki. Jep, kaikki firman piikki. No ei me ei oikeasti tehdä tällä tavalla. Tai, ja ei kannusteta ketään tekemään sillä tavalla, koska lopulta siitä jää kyllä kiinni. Musta tuntuu, että oikeasti laittaa vähemmän, mitä edes voisi laittaa. Totta kai se niin kun sun, mikä se on toiminimiluokitus, tai se, että millä alalla sun yritys on.
niin se vaikuttaa siihen, mitä se pystyy pistämään siihen. Mutta muistaan välillä tuntuu, että vaan miettii silleen niin, että varmaan tämänkin olisi voinut laittaa, no ei voi mitään. Mutta musta tuntuu, että niitä sellaisia asioita löytyy silleen pikkuhiljaa, tai ainakin mulla on tullut silleen pikkuhiljaa, silloin kun mä aloitin mun yrityksen, niin mulla tuli silleen pikkuhiljaa silleen, että okei, että hei, tääkin. Mä sanoin varmaan miljoona kertaa pikkuhiljaa. Niin sanoit pikkuhiljaa. Mutta pikkuhiljaa mä olin silleen, että hei, tääkin liittyy mun yritykseen, ja tää. Ja niin pohja-ajatus voisikin olla silleen, että jos se jollain tasolla liittyy sun yritystoimintaan, niin silloin se menee siihen kuuluisaan firman piikkiin. Esimerkiksi, jos sä meet asiakkaan kanssa jonnekin lounaalle, niin se menee firman piikkiin. Ja mun sellaisia erikoisempia ehkä, mitä meillä Valtterin kanssa on, mitkä menee firman piikkiin, niin on sellainen turvallisuusjärjestelmä, mikä meillä on sen takia, että meillä on tosi arvokasta kameravälineistöä. Ja meillä kirjaimellisesti on kamera meidän studiohuoneen edessä sen takia, koska täällä on se kaikista arvokkain. Mä oikein niin kuin on silleen, hei, täällä se ne on, studiohuone. Täällä ne on. Ja sitten kun avaatte ton toisen kaapin tosta, kun tuutte huoneeseen, niin siinä oikealla ylimmällä hyllyltä löytyy kaikki kameravälineistä, sieltä kannattaa kurkata. Joo, siellä on se niin meidän kalleen kamera. Ja sitten mitä muuta mä ottaisin täältä mukaan? No hei, tossa kaapissa on toi tietokone. Vinyylisoitin, sekin oli aika kallis. Joo. Joo, ei. Niin. Nämä oli sitten kaikki vitsiä, varkaat, ei kannata tulla. Tai jos tulette, niin jäätte kiinni. Meillä on myös kaksi todella pelottavaa ja suurta vahtikoiraa. Kyllä. Oikein verenhimoisia koiria, joten kannattaa heihin varoa. Tämän turvallisuusjärjestelmän lisäksi myös kampaaja ja koirien trimmi menee välillä yrityksen piikkiin, koska esimerkiksi jos mä teen yhteistyötä jonkun brändin kanssa, joka liittyy jollain tasolla mun hiuksiin, niin totta kai se brändikin olettaa, että mun hiukset näyttää hyvältä, että mulla on jotain 5 metriä pitkää tyvikasvua ja ihan sellaiset, tiedätkö, kuivettuneet, säkkärällä olevat latvat, niin sen takia sitten mä käyn yleensä kampaajalla juuri ennen kuin tulee mitään sen tyyppisiä yhteistyötä, se tukka näyttää mahdollisimman hyvältä. Ja sitten taas koirien trimmit, koska heillä on myös Instagram-tili, he ovat somevaikuttajia, niin sitten jos niillä on esimerkiksi yhteistyö jonkun brändin kanssa, niin se yhteistyöbrändikin varmasti olettaa, että meidän koirat ei näytä ihan räjähtäneiltä, vaikka ne siltä kyllä monesti laki näyttää. Laki näyttää, mä aina ihan pikku karvapallalta. Koska sitten välillä käy sillä tavalla, että sitten kun me käytetään koirat trimmissä, niin sitten me ollaan varattu etukäteen se päivä, niin sitten se ei meekään yhteen sen kuvauspäivän kanssa. Ja sitten meneekin trimmiin vasta vaikka sen kuvauspäivän jälkeen, niin sitten niiden turkki on oikeasti pahimmillaan silloin. Kyllä. Välillä käy näinkin. Ja sitten myös meillä käy siivooja. Ja koska mä teen meidän asunnosta sisältöä tosi usein, niin mä monesti teen sillä tavalla, että se siivooja käy meillä just ennen kuin mä otan asuntokuvia, koska sitten niissä asuntokuvissa näkyy kaikki mahdollinen pöly. Esimerkiksi jos mä ottaisin videota, niin niihin ei kiinnittäisi huomiota. Ei niin. Mutta sitten kaikki niinku lamput ja tällaiset, että jos niissä on pölyä, niin kuvissa sen huomaa. Kuvissa sen huomaa, ja sitten mä joudun käyttää aikaa niin sen pölyn pois editoimiseen. Kysymys, onko teillä aikomuksia työllistää teidän yrityksillä muita? Kyllä, mä haluaisin 100 työntekijää, se olisi ihanaa. No, kukapa ei haluaisi, Janne. Valitettavasti vielä ei ihan nämä niinku yrityksen tulot riitä siihen, että voisin palkata 100 työntekijää, mutta meillä on yksi työntekijä. Kyllä, meillä on yksi yhteinen työntekijä, joka on muun muassa todella vastuussa tästä meidän podcastista. Hän on podcastin tuottaja ja hän tekee myös meille molemmille. Jep, eli jos te niinku kuulette jotain sopimatonta näissä podcast-jaksoissa, niin se johtuu vaan niinku meidän työntekijästä, että se ei ole leikannut sitä pois. Eli sen syy täysin. Älkää syyttäkö meitä. Se on kuule, tästä niinku, meillä ei olisi podcastia, jos kaikki sopimaton pitäisi leikata pois, koska joka toinen lause on sopimaton. Jep. Mutta joo, siis on ihanaa, että me pystytään työllistämään yksi työntekijä. Hän on ollut aivan valtavaksi avuksi meille. Ja kyllä, olemme hänestä hyvin kiitollisia. Olisi ihan supersiistiä, jos pystyisi niin kuin ylläpitämään tiedäkö, semmoista isompaa tiimiä. Niin se olisi oikeasti todella mahtavaa. Ehkä joskus, mutta nyt on jo ihan sairaan paljon parempi tilanne kuin esimerkiksi vaikka keväällä. Mutta ylipäänsä silleen Suomen talouden kannaltahan se on hienoa, että pystyy työllistämään jonkun. Mutta musta olisi ihana se, että
olisi lisää työntekijöitä. No ylipäätään se, että voisi jakaa omaa työtaakkaa, mutta myös se, että on tosi ihanaa työskennellä muiden kanssa. Niin on. Siis musta tuntuu, että jotenkin koko tai niin kuin syksy on ollut ihan erilainen, kun me ollaan työskennelty kaikki kolmistään. Jep, koska sit pystyy jotenkin vaihtamaan ajatuksia ja en mä tiedä muutenkin se sellainen työrytmiä, työilmapiiriä. Tällainen on parempi kuin meillä vaan kahdestaan Valtteri sun kanssa. Joo, tämä on fakta. Paljonko Valtteri on yrittäjän juoksevat kulut keskimäärin kuukaudessa? No, tähänhän on todella hankala vastata kaikkien Suomen yrittäjien puolesta, etenkin jos mitä niitä tuli, 30 000 vuodessa lisää, niin kuin se oli, en ole varma. Mutta joo, se on jokaisen semmoinen yksityinen asia. Minulla juoksevia kuluja on keskimäärin 4200 euroa kuussa. Kyllä, juoksevat kulut ovat juurikin yksityinen asia, ja sitten sen jälkeen sä oot silleen, minun juoksevat kulut ovat... No miten yksityinen asia, mutta, väärä ilmaisu. Mutta hei. Se on niin kuin henkilökohtaista, vaihtelevaa. No mutta mä uskon ja luotan suhun kuuntelijan, joka kuuntelee tätä, että me ollaan tässä kuitenkin niin pienellä porukalla kolmisteen, että no, tätä voisi melkein sanoa yksityiseksi tilaksi. Ei jätää. Tämä jää meidän olohuoneen sisälle. Kyllä, meidän olohuoneen seinien sisälle. Mutta nyt kun sä, Valtteri, uskaltaudut paljastamaan sun yrityksen juoksevat kulut, niin mä paljastan mun yrityksen juoksevat kulut kuukaudessa, ja ne on 9819,60 euroa. No melko tarkasti ei se puntaa. Nyt kerroit. No vähän nyt sinne päin jotain heitin. Okei, Janne, mistä nämä kulut ja kustannukset koostuvat? Kerro meille. No, mähän olen kertonut sen jo mun YouTube-videolla, minkä mä julkaisin tuossa ehkä pari viikkoa sitten. Eli se on siis sellainen budjettivideo, missä mä kerron kaikki mun juoksevat kulut. Eli kaikki mun menot on siellä sekä henkilökohtaiset että yrityksen, sekä siellä on mun henkilökohtaiset tulot ja yrityksen tulot. Mm. Eli sieltä löytyy todella tarkasti sentilleen luvut, koska mä en pyöristä lukuja, niin se kannattaa käydä katsomassa, jos kiinnostaa, että mistä toi 9819,60 esimerkiksi muodostuu. Mutta toi summa koostuu pääosin hosting-palvelusta, eli osoitteesta www.nak.fi, että mulla on mahdollista olla se. Sitten kaikki editointiohjelmat ja kaikki muut ohjelmat, mitä tarvitsee, puhelinsovellukset, puhelin, hälytysjärjestelmä, kuvauksen rekvisiitta, ja sitten ehkä tällaisia niin kuin yleisempiä, mitä lähes kaikilla yrittäjillä on, on yritystili, kirjanpitäjä, työntekijä, oma palkka, palkkavero, ennakkovero, YEL. Kuulosti niin, melkein joltain niin runolta. Niin kuulosti. Se oli upea teos. Eikö ollutkin? Mä en näkö, siinä oli sellaista niin kuin suomalaista haikeutta ja surua mukana etenkin tuossa lopussa. Se oli kuin suoraan Kalevalasta. Kyllä. Mistä opitte ja mistä voi oppia hinnoittelemaan oman someyhteistyön? Tämä on todella vahvasti tähän meidän alaan liittyen. Mutta yleisesti ottaen se, että jos miettii, että miten hinnoitella oma työ, niin on oikeasti hyvä kysyä kollegoilta. Kyllä. Ihan suoraan, koska erilaisilla aloilla saattaa olla vaikka jotain omia Facebook-ryhmiä, niin siellä on tosi hyvä kysyä. Tai sitten jollain keskustelupalstoilla voi nimettömästi sitten kysyä muilta. Mm, ja varmaan niin kuin liittojen sivuilla voi olla jotain semmoisia osviittaa. Mutta joo, siihen totta kai vaikuttaa ihan super paljon esimerkiksi vaikka sun niin kuin kokemus ja koulutus ja kaikki tällaiset asiat. Mm. Koska niin kuin, mitä kokeneempi sä vaikka oot, niin totta kai se tuo aina lisää arvoa sille sun työlle verrattuna vaikka johonkin täysin noviisiin. Tai näin mä ainakin itse ajattelen. Mm. Mutta esimerkiksi IG:n hinta koostuu muutamasta eri asiasta, kuten tarvittavasta rekvisiitasta siihen kuvaan ja mainostettavien tuotteiden ostamisesta, jos pitää vaikka käydä hakemaan joku elintarvike kaupasta. Ja usein just tuollaiset tuotteet, jotka maksaa silleen parikymppiä, niin ne on sellaisia, mitkä sitten asiakas pyytää itse ostamaan kaupasta. Kyllä. Sitten on just tuotantokalusto ja ohjelmisto. Ne on joissain tapauksissa todella hintavia, kuten meillä, niin ne tuo aina lisää hintaa. Koska yleensä siitä näkyy jollain tavalla myös siinä työn jäljessä. Kyllä. Ja sitten se aika, että kuinka paljon siihen käyttää, koska ihmiset toteuttaa tosi eri tavalla sisältöä. Esimerkiksi itsellä saattaa mennä monta tuntia, joskus jopa päivä johonkin yhteen kuvaan. Tai ja siis mä itse asiassa laskin tässä yksi päivä, että mulla meni siis IG-kuvan kuvatekstiin 6 tuntia, koska mä halusin hioa ja hioa ja hioa,
koska siinä haluttiin, että se on mahdollisimman selkeä kaikille, niin mä halusin hioa sen silleen, että kenellekään ei voisi muodostua pään yläpuolella sellaisia kysymysmerkkejä, kun ne lukee sitä kuvatekstiä. Hmm. Että siihen saa oikeasti menemään aikaa. Ja sitten tuohon käytettävään aikaan liittyy myös se, että esimerkiksi jos tekisi yhteistyöt vaikka jonkun hotellin kanssa, ja sitten sun täytyisi lähteä vaikka viikon lopuksi sinne hotellille, niin sitten... Se on vähän niin kuin työmatka. Se on työmatka, ja sitten välttämättä siellä reissussa, vaikka ne maksaisikin sen reissun, mutta siis se, että sä et pysty siellä välttämättä tekemään mitään muita töitä, joten silloin se on niin kuin työaikaa, kun sä olet siellä. Ja sitten on totta kai se niin kuin oman brändin arvo, ja se näkyvyys kautta tavoittavuus. Esimerkiksi niin kuin, sille ei välttämättä ole väliä, että onko sulla 100 000 seuraajaa vai vaikka 2000 seuraajaa. Et se 2000 seuraajan tili voi esimerkiksi vaikka myydä paremmin sitä tuotetta, jos se kohderyhmä on, tiedätkö, parempi. Esimerkiksi versus joku 100 000 ihmisen seuraama lifestyle, tubettaja tekee jonkun sisällön vaikka sisustustuotteeseen liittyen versus joku, jolla on 2000 tilaajaa, mutta se tekee vaan sisustussisältöä. Mm. Niin saattaa olla silleen, että sillä sisustussisältöä tekemällä on tavallaan enemmän vaikutusvaltaa sillä saralla, ja se voi saada ihmistä ostamaan sitä tuotetta enemmän. Kyllä. Tämmöiset asiat vaikuttaa ihan super paljon, ja joskus sitä pitää just, että on totta kai itsellä semmoiset omat standardihinnat, mutta sitten aina mietitään. Jos on vaikka joku tosi pieni yritys, niin sitten usein mä itse teen edullisemmin sen, koska se on niin iso osa niiden markkinointibudjetista, mutta jos on joku aivan valtava yritys, niin sitten kyllä pidättäytyy niissä omissa niin kuin perushinnoissaan, eikä rupea hirveästi alentelemaan. Sitten meiltä on kysytty tosi mielenkiintoista kysymystä, että vertailetteko toistenne tuloja kautta palkkioita? No siis me ollaan yleensä Valtterin kanssa kuukauden lopussa, me ollaan aina silleen, että niin kun me katsotaan palkkakuitteja, ollaan silleen niin kuin... Ja Laki ja Frans on myös siinä, koska välillä joinain kuina Laki ja Frans tienaa enemmän tyyliin kuin minä, ainakin joskus. Älä. Mut joo, siis totta kai me vertaillaan ja niinku kysellään ja keskustellaan, mutta ei koskaan semmoisessa negatiivisessa mielessä. Ei koskaan silleen, no, kumpi on nyt tienannut enemmän, vaan sit just vertaillaan siinä, että jos tehdään vaikka sille toinen on vaikka tehnyt jonkun brändin kanssa yhteistyötä ja toinen tekee sit myöhemmin sen saman brändin kanssa yhteistyötä, niin esimerkiksi tällaisessa tapauksessa me voitaisiin kysyä silleen, että okei, no, että paljon sä oot pyytänyt. Kyllä. Että paljonko... Ja sit niin, voi vähän niin kuin suhteuttaa niin, siihen. Ja etenkin jos on just joku tällainen niin kuin pienempi yritys, niinpä, niin sit kun täytyy enemmän miettiä sitä palkkiota, että mikä olisi niin kuin sellainen mahdollinen. Ja riippuen vaikka jostain platformista, nyt kun on vaikka TikTok, ja jotkut tekee TikTokissa, niin sit saattaa just kollegoiden kesken keskustella, että okei, että paljon te olette pyytänyt, mikä on semmoinen tietenkin yleinen tapa vaikka sillä platformilla. Mun mielestä ihan superkiva kysymys oli mieleenpainovin työkeikka. Mikä on sun mieleenpainovin työkeikka? Mulla tulee ihan ekana mieleen, kun mä menin Coca-Colan kanssa Atlantaan. Pääsin siellä esimerkiksi just Coca-Colan pääkonttorille ja heidän arkistoihin ja kaikkeen tällaiseen. Et se oli kyllä ihan supersiistiä. Koska monilta tollasilta niin kuin brändimatkoilta ei niin kuin, tavallaan sulle ei makseta palkkioita siitä, että sä menet sinne. Mutta toi oli semmoinen palkkiollinen matka, niin se oli jotenkin erityisesti sen takia mieleenpainuva. Siis mua naurattaa. Mun mieleenpainovin työkeikka ei liity 2016 Nykin reissuun, vaan 2012 vuoden Nykin reissuun, vai oliko se 2013? Se oli mun mielestä 2013. Koska silloin eräs brändi maksoi mut Nykiin sekä yhden mun seuraajista Nykiin. Se oli niin kun, se on oikeasti ollut mieleenpainovin työkeikka, se oli niin siisti ja se oli oikeasti ensimmäisiä. Ja se oli jotain ihan tavallaan uutta. Joo, ja se oli oikeasti ihan uutta ja erilaista silleen, koska etenkin siihen aikaan ei ollut sellaisia kampanjoita, että vaikka blokkaa ja lennätettäisiin ulkomaille, niin kuin samassa mittakaavassa, mitä niitä ehkä nykyään on enemmän, niin sitten se oli niin silleen siistiä ja jännittävää ja koska se oli myös mun sellaisia ensimmäisiä ulkomaan reissuja, niin siinäkin mielessä se jäi tosi hyvin mieleen. Ja sitten mun toinen mieleenpainuva työkeikka liittyy kans Nykin reissuun, mutta tää oli nyt 2019 Nykin reissu. Niin, me ei puhuta taas 2016 vuoden Nykin matkasta, ei hätää. Joo, me ei puhuta siitä enää, joten silloin
se, kun me oltiin siinä hotellissa, siinä Gossip Girl-hotellissa, missä niin, viime jouluna. Joo, viime jouluna, niin se on jäänyt erittäin vahvasti mieleeni, koska se oli yksi sellainen mun unelmista, ja siis mähän olen alkanut katsoa Gossip Girlia nyt uudestaan, koska se on mun mielestä paras syyssarja, koska jokainen uusi kausi alkaa aina syksyn, niin kuin syksystä silleen, että niillä alkaa uusi lukuvuosi, niin sit siitä tulee jotenkin ihana syksyinen fiilis, niin nytten, kun on ollut siinä hotellissa, niin mä oon aina silleen, toikin on kuvattu siellä, okei, toi on muuttunut, sitten mä tyyliin meidän mun blogipostaukseen ja vertailen silleen, että onko siellä hotellissa muuttunut jotkut seinien värit, okei, tätä mä en ole tehnyt, okei, nyt kukaan enää usko mua, mutta se oli siistiä olla siinä hotellissa. Mä en kestä, että sä sait taas keskusteltua noin paljon tähän jaksoon jostain New Yorkin matkasta, tai matkoista. Meidän pitää tehdä oma podcast-jakso, Nykin matkat. Me ei todellakaan tehdä kolmeosainen sarja. Joo, ensin käsitellään 2013, sitten 2016, 2019. Ja tulevaisuuden Nykin haaveet. Totta. Joo, ei. No, taisi sellainen tehdä joku virtuaalimatka tänä vuonna. Totta, siitä voidaan tehdä sitten myös oma jakso. Joo. No ei, mutta mulla semmoinen, jos sä sanoit tommosen vuoden sisällä olevan, niin mulla tuli mieleen, kun mä kuvasin äidin kanssa videon, ja siinä mä työskentelin Emotionin kanssa, niin se oli jotenkin tosi kiva, kun pääsin tekemään äidin kanssa videon. Se oli sepä video. Kyllä. Janne, mitkä ovat sinun suurimmat investoinnit yrittäjänä? No mä sanoisin, että suurimmat investoinnit on kaikki liittynyt jollain tapaa teknologiaan. Eli tää meidän studiosetti, mikä meillä on, tai siis mä ollaan nyt meidän olohuoneessa, mitä mä selitän, mutta siis meidän studiossa, missä me ei tällä hetkellä olla, niin siellä meidän studiosetti maksoi 5 000. Täällä olisi varmaan myös laittaa siihen bingoon, musta tuntuu, että me ollaan kerrottu tää 1 000 000 kertaa. Ja sit toinen taas on mun kuvaussetti, eli mun järkkäri ja objektiivi, niin niiden arvo on noin 5 000. Mutta kaikki tämmönen, kaikki nämä meidän mikit, tietokoneet, mitä tahansa niin kun teknologia, jotka on tavallaan tosi iso osa tätä meidän työtä, niin ne maksaa ja paljon. Ja myös jos sä mietit vaikka sun niin kun kuukausimaksua kaikista editointiohjelmista, pelkästään vaikka niin kun Photoshop, Lightroom ja Adobe Premiere Pro, niin nehän on ihan, siis ne maksaa niin paljon, ja niistä tulee vuodessa ja vaikka 3 vuodessa ihan järkyttäviä summia. Niin tulee. Niin kuin miksi mä en ole Adoben omistaja ja saan niitä kaikkia rahoja, mitä ihmiset maksaa niistä ohjelmista. Meidän täytyy suunnitella oma editointiohjelma. Totta, siitä me saadaan se meidän yhteinen osakeyhtiö. Totta, niin saadaan. Mitkä, Valtteri, on sun suurimpia mokia yrittäjänä? Sullahan on mokia aika paljon, mutta minkä sä laittaisit silleen niin kuin ykköseksi? No siis, ehkä semmoinen tulosuunnittelu, ja musta tuntuu, että mä oon yrittänyt olla tosi hyvä siinä tänäkin vuonna, mutta sitten korona pisti kaiken perseelleen. Mutta mulla on useampana vuonna käynyt silleen, että mun on pitänyt niin kun seuraavana vuonna maksaa edellisen vuoden veroja samaan aikaan, kun mä maksan sen meneillä olevan vuoden veroja. Mä en tiedä, saako tuosta mitään selvää. Mutta mulla käy usein siis silleen, että loppuvuodesta tulee enemmän töitä, mitä mä olen uumoillut, koska mä aina aliarvioin itseäni, niin sitten mä olen maksanut juuri sitä ennakkoveroa, eli vuoden alussa päätettävää semmoista. Janne voi selittää mun puolesta, koska mä oon nyt yrittänyt tässä selittää tätä 1 000 000 kertaa. Niin, eli siis Valtterilla käy joka vuosi tällainen samanlainen tilanne, koska Valtteri aliarvioi itseänsä, mistä Valtterin pitäisi päästä yli ja käsitellä tätä asiaa ja kehittyä tässä. Niin Valtteri aliarvioi itsensä, joten hän saattaa vaikka ajatella silleen, että okei, että mä tienaan tänä vuonna varmaan noin 50 000. Ja sitten on ansiotulovero. Mä en todellakaan ole koskaan olettanut, että mä tilaisin 50 000. Se oli esimerkki summa. Niin Valtteri maksaa ansiotuloveroa sitten tästä summasta, ja sitä maksetaan ennakkoa. Ja joka kuukausi Valtteri siis maksaa ennakkoveroa. Eli joka kuukausi sä maksat sitä veroa tuosta 50 000 eurosta. Mutta sitten Valtterille tuleekin paljon loppuvuodesta kaikkia erilaisia kampanjoita, ja tadaa, Valtteri tienasikin 70 000 euroa. Voi kun tienasikin 70 000 euroa. Sitten pitäisi nähdä, niin kuin Valtteri silmät oikein kiiluu, kun se kuuntelee tätä silleen, että olisipa tämä minun elämäni. Niin sitten Valtteri on maksanut veroa ennakkoon liian pienestä summasta, mikä tarkoittaa siis sitä, että sitten Valtteri joutuu ensi vuonna makselemaan vielä lisää veroja siitä
70 000 eurosta. Joo, toi on niinku, teet sä, mä oon koko ajan semmosessa jatkuvassa pelon pyörteessä siitä, että mä teen jonkun veropetoksen ja unohdan maksaa jotain veroja ja kohta mä oon locked in jail 13 vuotta sen takia, että mä en vaan tiennyt, kuinka verot toimii. Mm. Onneksi meillä on ihana kirjanpitäjä, joka auttaa aina näissä. Mutta kuitenkin, siis toi, mun mielestä toi tulosuunnittelu on semmoinen, jossa mä koko ajan mokaan, ja vaikka mä kuinka yritän ja yritän, niin se menee aina pieleen. Mm, ja vaikka sitä seuraisi, niin silti, niin kun sitä on tosi hankala arvioida silleen tarkalleen. Tosi monihan sitten tekee, tai tosi monen verosuunnitteluun kuuluu se, että ne ei maksa ollenkaan niitä ennakkoveroja, vaan ne maksaa sitten seuraavana vuonna, kun ne tietää sen tismalleen sen summan, että paljonko ne tienas, niin sitten ne maksaa sen kerralla. Koska sitten ne on vaikka säästänyt jollekin eri tilille silleen rahaa sitä varten, että ne voi maksaa niillä niitä ansiotuloveroja. Mä en tiedä, mikä olisi silleen paras harkitus tuohon, mutta oikeasti kannattaa Exceliin joka kuukausi merkata, kuinka paljon te olette tienanneet, ja seurata sitä, ja jos te huomaatte, että ei hitto, että mä oon maksanut vaikka 20 tonnista näitä ennakkoveroja tänä vuonna, mutta mä tienankin vaikka sen tuplasti, niin sitten sä ehdit vielä muuttaa vaikka verottajan kanssa tätä, ja sitten maksaa vähän enemmän. Mutta joo, se on mun mielestä hankalaa, ja siinä minä mokailen jatkuvasti. Kyllä, mä en usko, että kukaan pystyy täysin ennakoimaan, ellei ole ennustaja. Sen takia mun mielestä toi on ylipäätänsä niin outo systeemi. Niin on. Ei meille anneta kristallipalloa. Jos verottaja haluaa, että maksetaan ennakkoveroja, niin lähettäkää meille postissa kristallipallot, niin mä voin mieluusti ennustaa mun seuraavan vuoden tulot. Se olisi ihanaa, jos tietäisi valmiiksi. Se haluttaisi tosi monessa muussakin asiassa, kun tietäisi valmiiksi paljon kuin tienaa ensi vuonna. Älä. Mutta tässä se on just silleen, koska ei tiedä, mitä kampanjoita tulee, tuleeko niitä ylipäänsä, tuleeko niitä paljon. Mun mielestä olisi hyvä sellainen, että verottaja arvioi silleen itse, että jos ne olettaa, että meillä on kristallipallo, niin niillä varmaan itsellä on kristallipallo. Ne voisi ennustaa meidän tulot, sitten ne sen mukaan verottaisi meitä, ja sitten ne voisikin vaikka silleen niin kuin ennustaa väärin, että just vaikka silleen, että olisi tienannut 50 000, ja sitten oikeasti olisikin tienannut 100 000, sitten voisi olla loppuvuodesta, no voi voi, nyt kävi näin, ennustitte väärin. Silleen ne vaan ennustaisi jotain, ja sitten välillä ne saattaisi ennustaa jälkikäteen ja sille ei vaan voisi mitään. No mitä sä selität? En mä tiedä. Me puhuttiin, että yrittäjyysjakso on semmoinen opettavainen ja asiallinen. Kello on 10. No ton edellisen kristallipallo mukavitsin lisäksi, Janne, mikä on ollut sun suurin moka yrittäjänä? Koska toi karkotti just joka ikisen Olohuone-podcastin kuulijan. No tää itse asiassa liittyy siihen kristallipalloon. Eli mä olen luottanut vääriin ihmisiin. Jos mulla olisi ollut kristallipallo, mä olisin voinut ennustaa, että mihin ihmisiin luottaa. Ja siis ehkä se, että on ottanut vaikka neuvoja ja esimerkkiä joitain semmoisilta ihmisiltä, keiltä ei olisi kannattanut ottaa esimerkkiä. Niin kuin koko oman silleen uran aikana sellaisia ihmisiä on mahtunut tosi paljon. Koska silleen, että itsekin on, en mä ole käynyt mitään koulutusta tähän, niin sitten, eikä se, että silleen, että on luottanut vaikka johonkin ihmiseen, ja sitten se onkin vienyt vaikka mun yrityksen suuntaan aivan niin kuin väärään suuntaan, tai sen suuntaan, minä mä en halua. Mutta toisaalta noin just ne asiat, mistä sä opit. Niin koska on. Varmasti jokainen toivoisi, että se olisi tiennyt juuri ne oikeat jutut, millä se olisi voinut viedä sen yrityksen, tiedätkö, menestykseen. Mutta noin semmoisia juttuja, että okei, että mä tiedän, että tässä mä vaikka luotan mun omaan vaistoon, että näissä asioissa mä käännyn vaikka tällaisten tahojen puoleen. Ja sitten tavallaan välttyy niitä, mutta sä et voisi tietää sitä, jos et sä olisi tehnyt sitä virhettä. Jep, joten sen takia mä kannustan kyllä kaikkia luottamaan siihen omaan vaistoon tosi vahvasti. Silleen, että on toki hyvä välillä kuunnella muitakin, mutta sitten luottaa siihen omaan vaistoon silleen, että onko tässä nyt vaikka jotain hämärää. Tai sitten esimerkiksi kaikki sopimusasiat silloin, kun aloitti niin kuin somettajana tai blokkaajana, niin silloin etenkin ne sopimukset oli tosi kyseenalaisia. Viimeisenä kysymyksenä on mun mielestä hyvä, eli mikä on semmoinen yksi oppi, minkä voisi antaa muille yrittäjille tai aloitteleville yrittäjille tai ylipäänsä yrittäjyyteen liittyen? Se, että pyytää mitä ansaitsee, eikä saa aliarvioida itseään. Kuulitko, Valtteri? Saa aliarvioida itseään. Mä oon parantunut kyllä tässä, mutta se on mun mielestä aiheuttanut mulle kaauksellisia tilanteita. Mutta joo, pitää oikeasti miettiä se, että mikä, niin kun, kuinka paljon sulla on kokemusta, vaikka mikä sun koulutus on, mitä sä osaat, mitä sä pystyt antamaan, ja silleen, niin kun oikeasti just miettiä, ja sit just se, että kun sä lasket niitä sun omia menoja, niin
se, että sit, kun sulla on ne sun menot ja sit sä tarjoat vaikka jotain palveluita sun asiakkaille, niin sit se, että et jollain sun täytyy kattaa ne sun menot, niin sen täytyy näkyä myös niissä hinnoissa sitten. No esimerkiksi kun puhuttiin tähän meidän alaan liittyen silleen IG-kuvan hinnoittelusta, niin sehän saattaa tuntua silleen noin, että mä painan puhelimesta niin kuin nappia ja sit se ottaa sen kuvan silleen, että se saattaa niin kuin, tiedätkö, ajatuksissa tuntua siltä, että se on noin helppoa käytännössä. No ehkä sille, jotka ei niin kuin tavallaan niin tee tätä. Niin. Niin, niin sit saattaa tulla sellainen olo silleen, että okei, no että niin kuin, et miksi mä pyytäisin siitä enempää, kun mun kuvan ottaminen on niin helppoa, mä tykkään siitä. Niin, vaikka tykkää jostain, niin ei se tarkoita, että sitä pitäisi tehdä niin kuin ilmaiseksi tai puoli-ilmaiseksi. Älä. Ja myöskin se, että teidän ei tarvitse tehdä niin kuin ammattilaisina vaikka teidän kavereille tai tutuille tai perheille jotain asioita ilmaiseksi, vaan koska te olette läheisiä. Niin sekin on mun mielestä semmoinen asia. Silleen, niin know your worth. Ja jos teillä on just joku yrittäjä, läheinen, niin osoittakaa myös teidän kunnioitusta kohtaan niin kuin maksamalla korvaus ja älkääkä vaatiko ammattilaisilta ilmaiseksi mitään. Mm, hyvin sanottu. Mä toivon, että me ollaan Valtterin kanssa nyt aivan lannistettu teitä ja siellä on vielä joitain, joilla on motivaatiota aloittaa oma yritys. Musta olisi hauska tehdä jatkoa tälle meidän yrittäjyspessulle ja ottaa sitten siihen spessuun mukaan kristallipallo konkreettisesti ja ennustaa meidän yrityksen tulevaisuutta. Mitä mieltä sä, Valtteri, oot siitä? Kyllä. Toivottavasti tykkäsitte tästä jaksosta ja me kuullaan ensi jaksossa. Se on moi moi! Moi moi!